Huomenta. Illan esiintyjä piti voijella ensin tuota. Ei tiedäkään mikä roolisuoritus sillä on tuossa eessä. Nyt on tarvittunut tuommoinen tarrahyrrä tuohon kiinni tuohon pussiin, mutta vähän raksuilla voijella se ensin, niin tuota, sitten alkaa Martan roolisuoritus. No niin, siellä alkaa taas se aika vuodesta olla, kun tämän näköiset otukset on liikkeellä. Martta on hyvän mielen lähettiläänä ja tuota pikkujoulun aika menossa, ja Martta muistuttaa, että nyt on myös tuota joululahjojen ostoaika. Ops. Tuliko mun puheessa joku virhe, kun Martta näin teki? Oliko virhe? No niin, niin tuota, Mitä sanoo pukki? Onko pakki päällä? Joo. Anna tassu. No niin, päivää. Mites on tuota pukkiloisella mennyt matka? Oliko hyvä matka tänne tuolta kotua? No niin, se riitti kättelyksi. Jaa, tämä on kummallinen. En ole tämmöistä pukkia vielä tavannutkaan, joka työntää pääntä sylliin, että pitää rapsuttaa. Yleensä se menee toisinpäin, että niin tuota, pukki ottaa sylliin ja rapsuttaa. Mutta tämä onkin näköjään semmoinen tuota, niin tappaus, jota joutuu rapsutella. Muuten ei homma pelitä. Ei kun se työntyy, jos muistuttelee käpälällä. Häntä heilu. No niin, nyt minä olen taas katsonut valikoituja tuotteita tähän Black Week-tarjouksiin. Ja nostan täältä ensimmäisenä ehkä parhaan kengän, mitä mulla on täällä hyllyssä, Jalaksen Heavy Dati numero 1378. Minun täytyy luntata tuonne välillä. On kitkarenkaat. Täällä on nämä tämmöiset kitkapohojat. Näillä pystyy kävelemään sisällä, nämä on ihan tasaiset, mutta tässä on tosiaan semmoista kitkamateriaalia noissa niin kuin namikat, että ne liimauttuu jäähän. Ja tämähän on kyllä työmiesten kenkä ja semmoisen kaikkien kenkä, joka ei halua liukastua. Ehdottomasti parhaita kenkiä, mitä hyllystä löytyy. Tässä on komposiitti, tämä kärki, eli se ei ole terästä tämmöisessä huippukengissä, se alkaa olla kompostiittia. Ja sitten lumisuoja on metskari, kun aukastaan, niin siellä on tuo lumisuoja. Ja myöskin täällä on, että se ei repsata tuo eturellu, jos nämä on auki. Ja tänne kenkkään kyllä pääsee isompikin mies melko hyvästi. Tämä on niinku Valaskalan kitalaki. Ja siinä on merinovillaa esimerkiksi käytetty näissä lämmittävissä osissa ja johonkin poronkin nahko. Elikkä viimeisen päälle suomalainen kenkä. Ja luetanpa täältä pikkusen näitä. Minä vain luen tuosta kuvauksesta nyt. Eli siinä on kärkikuppi, se oli tosiaan komposiitti ja kuumuutta kestävä ulkopohja. Eli tulisilla hiilillä kestää kävellä. Öljyä kestävä ulkopohja. Antistaattiset ominaisuudet tuolla sisällänsä. Sitten on paljeiltti. Enpä lukenut mikä se on, mutta tuommoinen sana tuli vastaan. Pehmustettu varvasosa, eli ei ole kovaa kopuukka, monesti ihan varppaat tulee kipiäksi, kun on vähän kovaa kopura. Ylimääräiset kengännauhatkin tulee, vetolenkit on siellä, eli nämä naruvetolenkit, lumilukko, vetoketju, vettä hylkivä ja heijastimet on kans sitten. Eli täällä on heijastin hyvin huomaamaton, mutta näkyy hyvin tietenkin pimiältä. Ja tosiaan tietenkin naulaa astumissuojat on sitten. Ja tämä säilyttää niin kuin kovassa pakkasessa, täällä on vähän niin kuin tuommoinen pakkasmittar tuo, niin säilyttää kyllä ominaisuutensa sitten tosi rajuilla keleillä. Niin tämä on 234€ suoritushinta, moni myy sitä pokkana siihen hintaan, mutta halvimmillaan taitaa olla 175€. Mutta 159€ vähän pystyy vielä nipistä, että nyt jos haluatta Suomen, voi sanoa, että ylivoimaisesti edullisimpaa hintaa kenkälöiset, niin tästä näin.
Ja minä laitan toisetkin jalaksen kengät siihen, en niitä esittele, mutta meillä on nykyään näissä jalaksista, niin löytyy tämä tässä, kun menee siihen tuotesivulle, niin useimmista pitäisi löytyä. Tässä on näytä tuoteesite, niin siitä aukeaa tämä kortti, mitä sen kengän ominaisuudet on, jos sitä kengästä ei ole kunnolla selvitetty muuta, niin jokaisessa jalaksen ja onkohan tekerän käsineissäkin, niin tämä tuotekortti nytten. Melko lailla pitäisi kaikista jalaksista kohta löytyä tämä meille. Katsotaan täältä verkkokaupasta nyt näitä muita tarjouksia, mitä tuohon laitoin. Nastat. Siinä on toiset kengät, mistä mä vähän muokkasin tähän tietoja, niin tämä ei ole näkyvillä sama kenkä. Se ei näy teille. Mutta tuota, Finnpearin 100 kappaletta 18 millin jäänastaa. 39,90 myyään sitä. Mutta 32 euroa meillä. Sitten oli jotain paikkasarjaa, 2,5 euroa ihan ulosnakkausinta pyörämiehille. Sitten on nämä Arctic-auton moottorilämmittimet. Nämä mallit nimenomaan nyt, joka käy sekä koneisiin että autoihin. Tästä on sitä toista halvempaa mallia, joka on vain koneisiin. Mutta tämä käy sitten kuorma-autoihin, metsäkoneisiin, kaivureihin, kaikkiin. Niin nämä 110 euroa tämä isompi ja 99 tämä pienempi. Sitten on tulossa kiintolenkkisarjaa, tuommoista, mutta pienempää. Minä olen myönyt 2,9 tätä halvimmillaan, mutta nyt myydään tuo mikä näkyy tuossa 8-24 millisen, niin 19,90, 10 kappaleen erä. Sitten tuli myöskin tätä, otetaan tuosta nyt tuo, näkyisi ehkä tuo kuva vähän paremmin, niin ei ihan jää niin höpöksi se homma siitä. Sitten tuli näitä lamppujakin nyt 10 kappaleen erää tätä Aikore Petsiliin, niin sisältää akuversiota, että näissä on semmoistakin mikä ei sisällä akkua. Tämäkin on Suomen edukkain hinta tällä hetkellä, 75 euroa. Minä olen tämän päässä kulkenut tuolla Siuntiossa, että jossakin videolla se näkyy. Sitten on nämä muut tarjoukset, mitä täällä on, niin talvitakkia ja rakentajahousuja, johon T-paitaa kaupan päälle ja sitten näitä apukäynnisiin lisävirtalähteitä, ne on edukkaasti ja muutamat muut sitten käsineet. Mutta minä lisään tänne nyt tosiaan muutamia tuotteita, mistä nyt välttämättä en tuossa mainihe, niin kuitenkin, niin nyt on muuten tullut semmonen, nämä esittelen jossain vaiheessa tarkemmin, mutta katsokaas, kun Ulefonen puhelinkauppias kuoriutui minusta. Mullahan on tämä niin kuin itsellä tämmönen samanlainen mötykkäpuhelin. Tämä on Toosani Doge-puhelin, mutta täältä samalta toimittajalta kuitenkin, niin Ulefonen 3 puhelinmallia. Ja varsin näihinkin piti katsoa tietenkin sitten saman tien, kun lähtee leuhottaa, niin ne Suomen edullisimmat hinnat, sillä siisti. Metsämiehille, konemiehille, tämmösiä te tarvittako se tipahtelee se puhelin ja särkyy lasit, niin ei särry tästä. Ja kestää akut. Ja on poveria ja paukkua moneksi päiväksi. 3 puhelinmallia, katsotaan niitä tosissaan tarkemmin jossain vaiheessa, että mitä ne pitää sisällään, mutta näistähän löytyy näitä myö muutamat liikkeet ja muutamat tuo maahankin, mutta tämä on suoraan maahan tuojalta. Tässä taitaa olla tämä iso halako, niin onhan se jytykkä puhelin, mutta aloita. On prosessorit, ydinprosessorit. 10,300 mAh akku, pitää muistaa se tunnin sanoa sinne aina. Minä vähän oikaisin aina sanoissani ja teoissanikin monesti. Martalla oli rankka esittelyreissu, se on nyt levähtämässä, oli, että se on. Että sillä ei nukka nökyyttää, niin kuin Martalla samanlainen suu menee niin kuin minulle. Mäpä katson vielä jotain muuta, mutta
Kyllä nämä on kovat tarjoukset, mutta joskushan käy sillä lailla, mille ei voi mittää sitten. Eli kun me ollaan ostettu erää jostakin, maaltoja kampanjoi, sitten me myydään sitä 6-9, joka on sillä hetkellä tosi edullinen hinta. Sitten yhtäkkiä maahantoja keksii, että nyt nämä tuotteet poistetaankin, kun ei mekään alkaa tulla kausi vaihtumaan. Kun täällähän mennään monta kuukautta eellä, mitä, kun me ruvetaan myymään jotakin tuotetta, niin maahantoja rupeaa jo pikkuhiljaa niin kun poistamaan sitä kausituotetta varastosta. Eli maahantojalla on loppumassa vasta se, maahantojalla on loppumassa se kausi, kun meillä on vasta alakamassa jonkun tuotteen myyntikausi. Esimerkiksi noissa valoissa. Niin sitten yhtäkkiä ne saattaa puoleen hintaan myös sitä tuotetta. No joku toinen kauppias ostaa sitä lampua ja sitten se myy jo puoleen hintaan mitä meillä, vaikka meillä alun perin on ollut se etukka. Ja sitten meillä saattaa olla varastossa sitä. Niin onhan käynyt paljon toisinkin päin. Eli minäkin olen ostanut valtavasti eriä ja kaikilla muilla ollut ne aiemmin sisään tulleet erät kalliilla hinnalla ostettu, niin minä myyn melkein sitä pihalle sinä hinnalla, millä ne on silloin aikoinaan ostaneet. Niin niille ei voi sitten mitään. Eli näille hinnoille kerta kaikkiaan sitä ei, niin kuin, ei kannata tuota, niin sitä niin kuin miettiä sitä asiaa, että nyt se yhtäkkiä myy halvemmalla tai nyt se myy kalliimmalla. Siihen on aina semmoinen niin kuin selitys, että tuotetta on saatettu ostaa kalliimmalla sisään ja sitten ei voi mitään, vaikka kaikki muut maailmassa myös sitä paljon halvemmalla. Yleensäkin, se en puhu nyt niin kuin itsestä, vaan kaikista muistakin kauppiaista, millä se tilanne saattaa olla semmoinen, että jollakin näyttää, että on hirmu paljon kalliimpi. Toisilla. Semmoisia tässä kaupankäynnissä aina on ja niille ei voi mitään. Se saattaa semmoisen asiakkaan, joka justi jo ostanut sen tuotteen, niin tuota, muualta saanut puoleen hintaan ja ostanut joltain toiselta sen. Ei niille kauppias voi sitten enää mitään siinä tilanteessa. Ei kannata harmitella sitä, että silloin kun te ostatte, niin silloin te ostatte ja se on sen hintainen ja sillä siistiä. Ensi viikolla se voi olla jonkun muun hinta, niin niitä ei ikinä kukaan. Minäkään en tiedä, minäkään en tuu tietämään ennen kuin minä kerron, että millä hinnalla minä aion myyä. Semmoinen mulla itselläkin. Ja minä mietin tuolla päiväkausia ennen etukäteen, että nytpä minä ryhmätän tuommoisen hinnan tästä vai. Ne saattaa ihan tässä tulla, niin kun mietin, että mitä tarjouksia teen, niin noin. Tai ne on eri asia, mitä ostan jonkun erän ja pistän sitten tuota sille. Se saattaa olla vasta tulossa meille, niin mä rupean jo kampanjoimaan tuolla, että heti kun ne tulee, niin saadaan jakelua sitten. Ja niitä on jo myöty ennakkoon. Mutta nekin on ihan muutaman päivän sisään. Niin ymmärsiköhän tästä nyt taas kukkaa yhtään mitään. Mutta tänä päivänä on nyt joka tapauksessa semmoinen, että me käydään sitten tai käy viemässä noita puukuormia sitten tuonne maakuntiin. Ja jopa yhdelle asiakkaalle vie samalla tuotteita kotia sitten, kun on tuolla Itä-Helsingin puolella. Ihan hyvin on nyt maanantai tiistai käynyt kauppa, niin kiitoksia paljon ja toivotaan, että käy tästä eteenkin päin. Ja tosiaan joulu lähestyy, niin lahjakorteista lähtien ja kaikista muista hyvistä ideoista, niin kannattaa pitää kiinni, mitä löytyy puutukkuri verkkokaupasta ja tarrata niihin kovalla otteella. No niin, tulipa keskipäivä kotiin ja nyt minä lähden käymään Keravalla järven päässä ja muutamassa muuallakin vie samalla asiakkaalle tuossa Porvooseen, kun pitää käydä meidän Itiksen liikkeessä sitten kanssa, niin se on siinä parikymmenen kilsan lenkki tulee joka tapauksessa sitten, niin käy viemässä tavarat sitten siinä ja mulla on kyllä, mä käyn Jaakobin painia, voinko kertoa, mulla on pari semmoista tosi kuvaa uutista, joka meinaa tulla ulos uutista, niin minä kerron seuraavalla videolla. Ne on. Joo, niin nyt on tosissaankin tulossa ihan kovia juttuja minä olen käynyt tässä valtavaa Jaakobin painia ja selätyksiä ja ottelu eräpalloja ja vaikka mitä, niin näettekö te tuossa minun olkapäällä tuo ja tuossa toisella olkapäällä tuo toinen, niin hirmu kamppailu on menossa siinä, että Rauno, et sinä voi sanoa, ei sun tarvitse kaikkia paljasta. Kerro kaikki, paljasta kaikki. Ei sun tarvitse kertoa kyllä kaikkia asioita. Kyllä se on parempi, että jätät salassuudeksi ja kerrot sitten, kun on ihan varmoja.
pellijousu, et uskalla paljastaa, mikä siinä on pihtaa. Ei voi kertoa. Kyllä se on parempi, Rauno, nyt, että maltat vaan mielessä ja sitten kun on ne tuotteet varmoilla siinä myynnissä, niin ei tuu sitten pettymyksiin. Pettymykset? Mitä ne on pettymykset? Ei oo pettymyksiä, voittoja vaan. Kyllä siitä saattaa tulla isot tappiot vaan ja huono homma, jos nyt vaan paljastat tuo asia. Paljasta kaikki, se on paljon soraa pankkitilillä. Ei se tarvitse tietää kaikki, että paljonko on rahaa. Ei sulla ole mitään, salta on nollassa. Semmosta. Tuommoinen, mietikää, tuommoinen kamppailu on menossa, niin tässä koittaa ajella sitten.